Tähäns ensimmäinen virallinen pyssäyspaikka. APC. Käänny nyt ympäri ja jatkaa tietä Valkanorsi eteenpäin. Käänny nyt ympäri ja jatkaa tietä Navigaattori selittää tuolla ihan omiansa. Niin, tää piti olla ensimmäinen virallinen pyssäys. Tuolla Lahden alapuolella oli vähän pidempi kuin suunniteltiin, mutta ei se mitään, pidetään silti tässä tauko. Koska matka on edennyt ihan mukavasti. Ja pieni WC-käynti ja kaffetta koneeseen. Ja noin tähän yhteyteen ajattelin vähän kertoilla Arteonin hyvistä matkaominaisuuksista siinä mielessä, että mitkä on tällaista retkeä helpottavat jutskat, kovasti helpottavat jutskat. Ensinnäkin se, että sokkaile nyt hyvä ihminen ihan urakalla. Nimittäin tämä, että kyseisessä laitteessa on Driving Mode Selection, joka on tässä koko matkan ollut Eco-moodissa. Ja ajotapani ei varsinaisesti kyllä ole kovin pisaralla pisimmälle, mutta sitä on helpottanut tämän lisäksi sellainen juttu, että tässä on adaptiivinen cruise, joka sitten pitää mukavasti liikenteen tahdissa. Ei ole tähän mennessä, kyllä kello on nyt 8:30, niin tarvinnut kun pari autoa ohitella, eikä kauheasti muiden autojen perässä tarvinnut liikuskella, odotella, jonotella. Pari rekkaa ohittanut tuossa tähän mennessä ja cruise on sitten semmonen, että se alamäessäkin jarruttelee, niin sit jos on vähän jyrkempää, niin sitten tulee polkastua jarrua kerran, niin adaptiivinen cruise putoo pois päältä ja saa rullailla alamäen vapaasti. Ja siitä saa sitten, en tiedä mitä hyötyä, mutta ainakin rullaillaan vapaasti sitten. Ja sitten kolmas mukava ominaisuus pitkällä matkalla on se, että penkit ovat ihan pikkasen pykälää paremmat Airlineissa ja on kunnolla reisitukea ja on vähän säätöjä ja muuta, niin kelpaa matkailla. Ja mitäs statsit sanoo sitten? Tällä hetkellä Trippi sanoo, että 381 kilsaa on taivallettu. Ja pitkäaikaiset tosta noin tankkauksesta lähdöstä. 4 litraa näyttäisi keskikulutus ja 381 oli Tripissä ja range näyttää 12,90 tässä kohtaa. Että kulutus on korvan verran noussut, koska oli tuo Lahden motari tossa, mutta sitten taas vähän tasantunut sen jälkeen. Se näytti 4 yhtäkin välillä. Ja lämpötila edelleen 16 ja voi sanoa, että hiljattain täällä on satanut. Ei ole enää kostea, vaan märkä selkeästi ja taivas on tommonen aika synkän harmaa. Ennuste oli, että olisi 20 aurinkoista. Ja tässä nyt päällä sattuu olemaan just tommonen lautta, minkä Forekastakin näkee, niin vielä hetki taitaa olla tän näköistä ja sitten ehkä paranee. Ja mitä pikku taukovenyttelyt ja limpparit koneeseen ja jatkuu näkyy seuraavalla taululla.